Oi, evening cunts. Daddy's home, sanoisi Billy Butcher. Eli tervetuloa taas Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa The Boys-sarjan 5. ja viimeinen kausi, joka tuli juuri päätökseen Prime-videossa. Olen fanittanut tätä sarjaa alusta asti ja seurannut mielenkiinnolla, mihin tämä tulee päättymään. Ja nyt, kun loppu oli käsillä, tuntui se todella haikealta, mutta samalla myös hyvältä. Mutta millainen olikaan tämä viimeinen kausi? Odotinko jotakin muuta, mitä se oli? Miten näyttelijät suoriutui? Pikkusen puhetta spin-off-sarjoista. Ja mitä sitten se sarjakuva, johon tämä kaikki perustuu, niin näihin lähdetään hakemaan vastauksia arvostelussa. Mutta totta kai ensin täytyy mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkua, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen. Muistutukset sieltä kellosta päälle, näitä aina koska tulee uutta sisältöä. Kanavan tilaaminen on sinulle ilmaista, mutta auttaa meikäläistä ja tätä kanavaa todella paljon. Eli kiitos kaikille kanavan tilaajille. Jos haluat lisää auttaa Leffahullu-kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet näkee muun muassa videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin videoon sekä sitten aina jakson kuvauksiin. Näin voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Eli todella iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä. Nyt arvostelun. Eli The Boys 5. kausi. Billy Butcher, Annie ja Kimiko yrittävät pelastaa Hughyn, Frenchin ja Mother's Milkin vankileiriltä ja pysäyttää sitten lopullisesti jumaluutta tavoittelevan Homelanderin. Supereita tappava virus on saatu nyt myös valmiiksi ja sitä lähdetään testaamaan. Siinä kauden alun premissi. Mulla tuli heti semmoinen fiilis, kun mä katoin tämän kauden niin kuin kokonaisuudessaan, että ihan kun tällä kaudella olisi pistetty useamman kauden tarinat yhteen kauteen. Jotenkin se, miten tämä kausi alkaa ja miten se päättyy, niin ne on niin eri tarinoita ja välissä on niin paljon kaikkia pikkutarinaa, että voisi hyvin olla 2 tai 3 kautta, mitkä on vaan puristettu yhteen. Missään välissä ei oikein tullut semmoista fiilistä, että tämä on se viimeinen kausi. Ei ennen kuin ihan lopussa, kun tämä loppuu, mutta silti ei sinänsä tuntunut siltä, että tämä olisi loppu. Tässä saatiin erinäköisiä asioita tapahtui. Tässä on se vankileiri, niin kuin mä sanoin. Vankileirillä, mihin päädyttiin niin kuin viime jakson lopussa, Hugh, Frenchin, Mother's Milk, ne kaikki joutui tämmöiseen Vogtin vankileirille, keskitysleirille, ja ne pyörittää sitä siellä vähän kuin omaa tämmöistä vankilaa, salakuljetusta ja niin poispäin. Pikkusen spoilereita. Mä tykkäsin siitä, että tällä kaudella Kimiko puhuu nyt. Eli nyt hän on löytänyt äänensä, puhekykynsä taas, ja hän on oikein kunnon pälpättä, ja sitä juttua tulee ihan koko ajan aivan päätöntä, ja niin kuin semmoista, kaikki osat, what the fuck, oikeasti. Adrian tulee myös mukaan kuvioihin, ja hän on sitten vähän mukana tässä vastarintaporukassa The Boysien kaverina siellä hieman auttamassa. Ja hän saa ehdottomasti koko tämän sarjan parhaita kohtauksia tässä. Ja niin kuin Adrian on semmoinen hahmo, joka on niin kuin, hänellä on ehkä tämän sarjan yksi parhaimmista hahmokehityksistä. Siis hän on ollut täysmulkku alusta asti, sitä on niin kuin oikein vihattu. Ja miten hän lopulta nousee tämmöiseksi vähän anteeksi annon saaneeksi, mukavaksi kaveriksi ja niin kuin hän kokee tällaisen kunnon hero-momentin tässä ja mun mielestä se on tosi hyvä tällä kertaa ja Jesse T. Usher vetää tosi hyvin tämän Adrianin roolin. Yksi ehdottomasti tämän kauden lemppareet oli Soldier Boy, eli Soldier Boy tekee paluun ja Jensen Ackles vetää niin mahtavan roolin ja oikeasti tosi hyvä tällä kertaa.
Toki hän oli myös viimeksi 3. kaudella, kun hän nähtiin, mutta siis mä odotan niin innolla sitä Soldier Boy spin-off-sarjaa Woke Rising. Siis ehdottomasti Soldier Boy on yksi parhaista hahmoista tässä. Jotenkin se semmoinen täysin fucked up Kapteeni Amerikka-versio on vaan niin hyvin tehty ja Jensen Ackles vetää tämän roolin niin mahtavasti. Totta kai Billy Butcher, yksi mun lemppareista, on todella mahtava tällä kertaa. Karl Urban vetää tämän roolin todella hyvin, ja tämä on ehkä hänen uransa paras rooli. Butcher on myös paljon parempi tällä kaudella kuin viime kaudella. Hän jotenkin vaan sekoili, näkyy ja teki kuolema. Nyt kaikki tuntuu olevan ihan ok, ja päästään taas Homelanderin ja muiden superheiden perään. Ja miten hän on hieman enemmän järjissään, tai niin paljon kuin tämä hahmo nyt voi olla järjissään, niin jotenkin se toimii tosi hyvin, ja se, että hän on heti valmis piäksemään supereita, ja varsinkin Homelanderi, Soldier Boy, ja soittaa oikein kunnolla suuta koko ajan. Se vaan sopii niin jotenkin hyvin. Ja puhutaan tässä välissä samalla muista näyttelijöistä. Anthony Starr on edelleen todella pelottava, häiriintynyt ja mahtava Homelanderin roolissa. Siis hahmo on vaan niin hiton sekaisin ja siis oikeasti niin mahtava tämmönen sairas versio Supermanista. Mä niinku tykkään. Muutenkin nämä sairaat versiot Marvelin DC:n hahmoista. Tää on se on niin erikoinen ja se on se syy, miksi mä niin tykästyin alun perin tähän sarjaan myös. Jack Wade, joka näyttelee Huey Campbellia, eli se päähahmo niin sanotusti, se Boysin pojat, jengin, se järjen ääni, koittaa aina tehdä kaiken oikein, mutta kun oma jengi on pikkusen sekaisin, niin se kaikki ei ole vaan niin helppoa. Ja mun mielestä Wade vetää hyvin jälleen tämän Hueyn roolin. Erin Moriarty, joka näyttelee Starlightia. Hahmo ehkä on nähnyt ne parhaat päivät. Siis jotenkin hahmo on vähän lattee tässä. Pientä häivähdystä nähdään sit vanhasta tutusta hahmosta. Meillä on muutamia hyviä Starlight-momentteja tällä kaudella, mutta vähän jäi mun mielestä niinku latteeksi. Chase Crawford näyttelee The Deepia, ja siis se on edelleen just semmonen hahmo, mitä vaan tekee mieli vetää turpaan. Siis semmonen todella vastenmielinen pikkuruikuttaja, jonka kuolemaa haluu koko ajan ja tekee mitä vaan, jotta on Homelanderin suosiossa. The Deep, silloin on hyviä hetkiä tällä kaudella myös sellaisia niinku yllättäviä hetkiä. Ehkä ne kaikkein sairaimmat ja sekopäisimmät on ollut, ja tää vähän himmaa tämän hahmon kanssa tää viimeinen kausi, ja se jää ehkä osittain välillä taustalle, mutta kun hän ja Black Noir on niitä ainoita, no Firecracker, mutta niin ne on niitä ainoita isoja sellaisia Homelanderin jälkeen tässä, jotka on vielä mukana, niin on tosi mielenkiintoista aina nähdä häntä. Sitten tietty muissa rooleissa Lass Alonso, joka on Mother's Milk, toimii edelleen hyvin. Tomer Capone on Frenzy, aina niin mukava, ja Karen Fukuharan Kimiko vetää kaikki taattuja roolisuorituksia, ja hahmoilla on tällä kaudella hyvin kiinnostava meno ja meininki. Colby Minifee on Ashley, ja Ashley hän sai myös mielenkiintoista päivitystä tässä viime kauden jälkeen, ja se hänen V-voimansa tuodaan nyt esille, ja hän on kyllä aika mielenkiintoinen. Susan Hayward näyttelee Sister Shadesiä, eli tämä älykkö, joka aina tietää vähän mitä kaikki tekee ja laskelmoinut ja pystyy lukemaan oikeastaan kaikkien siirrot, aina mielenkiintoinen. Ja Valerie Curry Firecrackerina toimii myös varsin hyvin, mutta jää sinne vähän muiden hahmojen taustalle. Ja koodilla Leffahullu 15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen
verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia Leffahullu15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät sellaisen koodin Leffahullu15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostavassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Eli kipin kapin katsomaan sinne, ja Bad Record Storesta on tulossa myös esittelyvideota, eli mitä kaikkea mukavaa sieltä sivustolta löytyy, joten pidä Leffahullu YouTube-kanavaa silmällä, niin lähiaikoina sinne varmasti sellainenkin ilmestyy. Nyt takaisin arvostelun pariin. No, uusia hahmoja tällä kertaa. Oh Father, jota näyttelee David Dix. Tämä Oh Father on tämmöinen eräänlainen versio Marvelin Black Boltista. Voimana on ääni, mutta jotenkin hän myös sillä paasaa uskonnosta. Ja tämä hahmo on tosi tärkeä, kun tälle Homelanderille aletaan luomaan tämmöistä omaa uskoa, kun hän tavoittelee jumaluutta. Sitten tässä on tämmöiset uudet nuoret hahmot, She-Line, Rockhard, Jetstreak, Countess Crow, ja nämä on tällaisia mielenkiintoisia hahmoja. Tämä She-Line, jota näyttelee Emma L. Patterson, se on tämmöinen Catwoman-tyylinen hahmo, vielä enemmän kissa-tyylinen. Rockhard, jota näyttelee Andre Ailes, on kyllä sairas versio Marvelin Gorgista tai The Thingistä, eli Möykystä. Jetstreak, jota näyttelee Dylan Colton. Tällainen hahmo, joka jäi hieman taustalla. Mä en oikein muista edes mikä voimansa oli. Lentäminen nyt kai ainakin. Ja tämä Countess Crow, jota näyttelee Maitrey Ramaskrishnan. Tämä hahmo, hän on tämmöinen korppihahmo. Hän puhuu korpeille ja käyttää niitä aseina ja tämmöinen vähän, en tiedä. Sitten Gen V-sarjan Doc Nott tulee myös mukaan. Häntä näyttelee Jack McGowan, ja Doc Nott nyt on tämmöinen vähän niin kuin eräänlainen versio Craven the Hunterista. Myös pari muuta Gen V spin-off-sarjan hahmoa on mukana tässä, mutta mä en nyt spoilaa enempää tai puhu heistä. Mukana on myös tuttuja hahmoja aiemmilta kausilta. Giancarlo Espositon esittämästään Edgar tekee paluun. Esposito aina mahtava kaikessa. Sitten oli yksi jakso, mikä oli täynnä cameoita, joihin lukeutui just tämän sarjan luojan Erik Kripken tuttuja Supernatural-ajoilta esimerkiksi. Ja tässä on ties ja ketä hahmoi mukana, mutta tuossa oli ehkä ne tärkeimmät, ja mä en halua ihan kaikkea spoilata, ketä tässä tullaan näkemään. Tässä kaudella nähdään paljon kuolemia, jengiä lahdataan oikein urakalla, mutta täällä on paljon niinku semmosia niinku pienempiä sivuhahmoja, julkiskameoita, joita tässä tulee mukaan, ihan vain jotta saadaan paljon lisää kuolemia. Joo, kyllä niin kuin sitä kiintiöä täytetään myös sillä tavalla, että näitä isoja tuttuja hahmojakin kuolee jonkun verran, mutta paljon oli semmoinen
fiilis, että syötetään lisää uusia hahmoja, jotta saadaan vähän lisää kuolemia myös. Tähän saadaan se väkivalta ja kore mukaan. Kaiken kaikkiaan mä tykkäsin siitä, että on parempi kuin se 4. kausi. 4. kausi oli hieman vaisu, mutta mä olin kyllä huolissani koko ajan, kun se loppu niin kuin lähestyi, ja mikään ei vaan viittaa siihen, että olisi se viimeinen kausi, vaan tuntui enemmänkin, että on kausi muiden joukossa, jossa vaan on pikkusen isommat panokset ja lähdetään siihen lopun suuntaan, mutta se, että on se viimeinen kausi, oli tosi yllättävä, ja se fiilis vaan kasvoi ja kasvoi, kun jäljellä oli enää 1 jakso, niin tämä tuntui siltä, että tämä tarina ei voi loppua mitenkään yhdessä jaksossa. Tämä lopetus tällä kaudelle ja sarjalle oli mielestäni hyvä, vähän ehkä ennalta arvattava, ja tälle, mitä mä sanoisin, näin fucked up sarjalle kun tämä on, niin tämä oli yllättävän onnellinen loppu, niin onnellinen kuin tällaisella nyt voi olla. Mä en lähde nyt spoilaamaan kautta tai sitä lopetusta, mutta mä vaan yllätyin, miten onnellinen loppu tällä oli, ja tämä oikeastaan loppui aika lailla, miten mä ajattelin tämän loppuvan. Joo, jos tässä nyt olisi tullut joku twisti, niin mä olisin ehkä vaan sanonut myös, että mä arvasin senkin, mutta siis se, miten tämä niinku loppu, niin oli sellainen, että okei, tämä meni just niin kuin mä ajattelin, ja mä olin sinänsä hieman pettynyt, kun mä odotin, että tämä sarja, jos mikä tekisi jotain outoja, sekopäisiä twistejä tämän lopetuksen kanssa, mutta tämä jäitti hieman vaisuksi ehkä. Muutama asia tällä kaudella oli myös vähän semmoinen liian pitkitetty. V1-tarina, mikä tässä on mukana, oli lopulta aika ja oikeastaan ihan turha. Myös pari muuta tarinaa, niin keskitytään todella paljon liikaa ja ne jää aika turhiksi. Samoin nämä Gen V-sarjan hahmot, mikä tähän tuotiin vähän väkisin mukaan, niin heillä ei ollut lopulta oikein mitään tekemistä. Ja siihen, että oli se viimeinen kausi, niin tässä oli yllättävän paljon sellaista niin kuin turhaa sivujuonta, mitkä ei johda yhtään mihinkään. Mä pidin kuitenkin siitä, että nämä tutut hahmot toimi mahtavasti, niiden hahmojen dynamiikka oli tosi hyvää, tosi hyvät roolisuoritukset kaikilta, ja nimenomaan Billy Butcher, Soldier Boy, nämä niin kuin hahmoina ja Homelander, ne on ehdottomasti, ne on niin sekaisin ja niin kuin niitä on niin hauska seurata, ja nämä näyttelijät vetää todella hyvin. Myös se semmoinen sekopäinen meininki, mikä tässä on, se kaikki supersankari, niin kuin, vähän niin kuin parodiajutut, mitä tässä on, niin toimii mun mielestä tosi hyvin. Ja se kokonainen se ajatus, mikä tässä on aina ollut, eli jos normaalit ihmiset sais supervoimia, niin kääntyisikö ne kaikki vähän niin kuin pahaksi? Käyttäisikö ne näitä voimiaan, näitä kykyjään, vaan ajatellen itseään? Niin jotenkin tämä toimii tässä mun mielestä todella hyvin. Mä tykkäsin myös paljon, kun tässä on semmoista napakkaa satiiria, nyky-Amerikkaan liittyviä asioita, mitkä Jenkeissä nyt on vähän sekaisin, niin se tulee niinku aika hyvin tässä mukana. Tässä on paljon hauskoja juttuja, ja ne syntyy tosi usein sellaisesta tosi hyvästä dialogista ja aivan absurdeista, naurettavista hetkistä, mitä tässä on, niin ne kyllä toimii todella hyvin. Ja teknisesti The Boys on edelleen todella hyvää. Tämä kausi on tosi hyvin kuvattu. Lavasteet on tosi hienot, puvustus, maskeeraus on tosi hyvä ja paikoin todella raakaa. Tietokoneefektit oli ihan ok, niissä on pikkusen toivomisen varaa, ja mulla on vähän semmoinen, että tämä oli viimeinen kausi Amazon, niin miksei ne nyt pistänyt siihen fyrkkaa oikein kunnolla. Varsinkin kun oltaisiin saatu enemmän semmoisia isoja näyttäviä taisteluja. Nyt tuntuu, että ne eeppiset taistelut loistaa vähän poissaolollaan, ja nämä on vähän niin kuin laimennettu muutaman hahmon välisiksi taisteluiksi tai 1 vastaan 1. Niin kuin, eikö ollut budjettia tehdä ihan täysin, mitä oltaisiin haluttu. Nyt tulee mieli semmonen niin kuin, että vähän tää jää niin kuin piippuun loppua kohden, vaikka mä tykkäsin tästä kyllä edelleen todella paljon, aina innollaan katoin joka jakso heti sillä päivänä, kun se tuli, niin oli kyllä ihan pakko katsoa. Ja siis, mä en ole ikinä lukenut tätä sarjakuvaa, mihin tää perustuu.
Tähän perustuu siis Garth Ennisin ja Derek Robertsonin sarjakuvaan, jota tuli vuonna 2006-2012. Eli loppui jo paljon ennen kuin tämä sarja edes alkoi. Mutta kyllä mulla teki nyt niin tämän jälkeen mieli, että nyt mulla on pakko varmaan alkaa lukemaan sitä sarjakuvaa, katsoa mihin tämä perustuu. Katsoa varmaan tätä sarjaakin uudestaan. Mä en tiedä, onko minäkin aikaa siihen, mutta sellainen niin kuin fiilis kyllä tulee, että mä niin kuin haluaisin ehdottomasti lisää. Mä myös huomasin, että mä en ole arvostellut tästä sarjasta ikinä muuta kuin 3. kauden ja Gen V-sarjan ekan kauden. Et mulla on vähän sitäkin työtä, jos mä haluaisin ne kaikki tehdä. 4. kauden arvostelu jäi joskus aikanaan, vaikka sekin oli tarkoitus tehdä silloin, niin se johonkin vaan jäi. Kaiken kaikkiaan mä siis tykkäsin tästä edelleen tästä sarjasta, vaikka se oli vähän lattee, siinä oli vähän ennalta arvattavuutta. Monella sarjalla on se ongelma, tietty, että se viimeinen kausi, sä odotat jotain tosi eeppistä, niin se vähän niinku, se ei ikinä yllä ihan siihen, millä sä haluaisit, että se loppuisi niin kuin bang, niin kuin wow. Tässä on kyllä tosi hyvä lopetus, mä tykkäsin siitä, mutta tämä on varmaan lopetus myös, mikä jakaa todella paljon mietteitä ja aletaan heti jo vinkumaan ja toivomaan, että tulisi lisää jaksoja tai tehtäisiin uudestaan Stranger Things, Game of Thrones, kaikki näitä isoja sarjoja on aina se vaivaaja, että fanit vaan odottaa paljon enemmän, mitä se olisi. Mutta mä tykkäsin tästä. Mä antaisin tällä kaudella arvosanakseen 8,5/10, eli mä pidin tosi paljon, mutta tämä on ehkä menettänyt tässä kohtaa jo sen parhaan teränsä. Ehkä eka kausi on se paras, kun ei vielä tiennyt mitä kaikkea hulluus sekopäistä tässä voi tapahtua, ja se kaikki tulee vähän niin kuin yllätyksenä. No okei, oli sitä vielä pari kautta sen jälkeenkin, mutta jotenkin sitten ehkä alkoi toistaa liikaa itseään ja alkoi tulee enemmän ennalta arvattavaa, kun sä pääset mukaan siihen, millainen tämä on ja mitä kaikkea tässä voi tapahtua, niin ehkä se vähän latisti tätä. Mä tykkäsin tästä todella paljon ja mä sanoisin, että kyllä mä varmaan antaisin tällä koko sarjan niin kuin arvosanaksi 9/10. Pikkusen ehkä yläkantti annettu, mutta mä sanoisin, että tämä on todella mahtava sarja ja kyllä mä ehdottomasti suosittelen. Tämä on yksi Prime Videon parhaita sarjoja ja mä jään todella mielenkiinnolla odottamaan sitä Soldier Boyn spin-off-sarjaa Woke Rising. Jos tuli just se eka traileri, näytti tosi hyvälle. Se alkaa joskus ensi vuonna, niin odotan kyllä todella innoissani. Sen V-sarja ei oikein. Mulla jäi se 2. kausi ihan yhteen jaksoon. En ole vieläkään saanut katsottua, kun se ei vaan jotenkin ne hahmot ja se ei vaan ihan lähde niin hyvin kuin tää. Mut tosta Vote Risingissa on kuitenkin just Soldier Boy, eli toi Jensen Ackles mukana, niin se on jo se syy katto, koska mun mielestä hän vetää tosi mahtavan roolin. Ja vaikka mä tykkäsin tosi paljon Supernatural-sarjasta sen fani, niin ehkä Soldier Boy on vielä parempi hahmo kuin Dean Winchester. En mä tiedä voiko olla, mutta tosi mahtava hahmo, mä tykkään tosi paljon. Eli tää oli kyllä edelleen hyvää menoa, vaikka vähän ennalta arvattava. Ei spoilata juonesta ihan hirveästi enempää. Laita kommentteja. Onko sä nähnyt tämän viimeisen kauden? Mitä mieltä sä oot tästä? Mikä on sun mielestä tämän sarjan paras kausi? Entä mikä on sun lempihahmo? Odotatko sä uusia spin-off-sarjoja? Tai oletko sä lukenut tätä The Boys-sarjakuvaa? Tai miten muuten sä tykkäät tästä sarjasta? Laita kommentteja. Muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun. Ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!